saattiin taas vähän saldo sieltä. Napskukku. Napskukku. Hei. Ruutu täynnä kisua. Paljonko? Erittäin mukavaa aamupäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Lähdetäänkö katsomaan ja kuuntelemaan? Pätäkän tuloa. Lähdetään. Nimittäin, täällä on jännät tiljannet toljanderit meneillään. Ei, perhonen, oispa pinkeiks muuttanut. Oranssia on jonkun verran, mutta ei siinä... Sieltä luikahti. Niin, mulla on pikaspinnit, mutta jää päälle. No. Kyllä on niinku... En voi muuta sanoa kuin, että on. Nyt niinku rullannut on tässä kuussa. Ihan ei mitään tolkkua. Ei minkään valtakunnan järkeä. Nyt on semmonen putken tynkä taas meneillään. Rullati rullaa. Antapa rullata silloin kun rullat on kuumana. Mutta on se kyllä. Silloin kun se alkaa niin sanotusti rullaati rullaamaan ja sieltä päästään Trinityyn, toivottavasti bonukseenkin, niin silloin kun se alkaa niin rullaati rullaamaan nämä pimpelipompelit, niin silloin se myöskin rullaati rullaa ja ihan kunnolla. Tässä kuussa on kyllä pelit kyllä kulkeneet. Hetkinen, ei lähde vieläkään poikkeen. Ja vielä tuosta kerta kiellon päälle. En olisi halunnutkaan bonuspeliä. Book of Shadows. Tässäkin nimittäin pystyy kärähtämään ihan jäätävästi. Niin, tässä on... Joo, se tuplaantuu, eli jos ottaa niinku kokonaan. Aivan. Eli nyt olisi niinku euro 20, jos... Joo, kyllä. No, antaapa hurluttaa. Joo, minä olen nähnyt tästä kyllä, niin on ollut semmosia pommeja, että huh huh ja vielä kerran. Noni, ei tarvitse kuin pyytää ylös. Ei. Ja sitten vielä muutamat tarkistuskierrokset. Annahan nyt se bonaari. Paljonkohan tässä maksaa se ostaminen? Musta vähän rupeaa tuntumaan nyt, että... et. Näin me teemme. Katsotaanpas. Mitä sieltä luikahtaa? Eli pystyykö tässä niinku uudelleen vielä? Joo. No eipä kyllä sen parempi paljon jo tullut. Sitten ruutu täyteen, kiitos.
This is not looking good at all. Wicked. Paljonkohan asuutu täyttä? Onko se varmaan joku 150x? Vielä yksi tämän jälkeen ja back to the good games. Gargaa, Garga kakkosta, Giganttuuntsia, jne. One more. Ja nyt joku premiikka. Premiumisymboli. Kymppi. No, kissoja. Nyt kissoja ruutu täyteen. Kiitoksia. Tulee. Kerran 4 tulee. Se on sovittu. Kyllä. Ja retriggerikin tulee. Voi perhonen. Ai mikä startti. Mut kun vielä tästä välistä puuttuu ja täältä puuttuu. No niin, 6,5 jörbelöä 3. Annahan nyt se 4 kerran ees. Once 4. Nyt tulee retriggeri. Se on varma retriggeri. No niin, sieltähän se pärähti. Näin. Ja tämä maksaa tämä bonus, tiedättekö? Tämä maksaa 689€. Nimittäin kerran tulee ruutu täyteen. Mitäpä otti mieltä, olisiko eeppistä, kun tulisi 689? Silloin minä sanoisin, että voi perhone. Six, eight, nine. No, kyllä tämä ehkä omat maksaa takaisin. Veikkaisin. Elikkä voimme ostaa vielä yhden. Luu neljä. Paljonko on tämä? 15€. €15 on minun villiveikkaukseni. Vai meneekö peräti ylikin? Oho, 20. Oi, 4 maksaa jo ihan hyvin. Oh. 36. Paljonkohan on 5? Kyllähän se nyt jonkun verran. 5 kyllä makselis sitten. No, tuli tästä nyt ihan ok, vaikka ei 689 jöröä kuitenkaan luikahtanutkaan, niin otamme tämänkin vastaan. Vielähän siinä olisi pinnejä, se 5kin toimittaa ruutuun. 5 kappaletta kissoja. Kyllä. Ja vielä retriggeri tulee sinne ylös. No onhan tää nyt ihan hyvä. On. Saattiin taas vähän saldo. Sieltä. Napskukku. Hei. Ruutu täynnä kisua. Paljonko? Nyt katsotaan. Rullati rullaa. Voi, siis tää on ihan sairasta. Joo. Hetkinen. Haloo. Sieltä.
Mitä vittu? Kuka? Hei! Nyt ollaan hiljaa kaikki. Shh. Mitä minä veikkasin? 689. Paljonko on? 671. Aika lähelle päästi. Siis mitä helvettiä? Mitä? Kuka on näiden pelien kanssa sulassa harmonisessa sulosoinnussa? Pelit kuuntelevat minua. Täytyi vastata puhelimeen. Pikkuhetkonen meni, mutta back in business. Joo, se oli kyllä aika, sanoisinko, mukavahko hitti. Taas kerran. Ihan käsittämätöntä. Ai. Huh. Ja sieltä pinkkejä on ai, tuplaa ja kaikkea muuta mukavaa. Se on mukavaa silloin, kun hommat kulkevat ja rullaavat, kuten niiden kuuluukin. Tässäkin pelissä. Katsokaa. Chaos Grev. Niin tässä pystyy ostamaan, mutta kokeillaan nyt saada ihan niin sanotusti pelaamalla. X tästä näin nyt. Juu. Sitten Pikky Bankers. Tämmöstä peliä testataan seuraavaksi. 30. Ja tässäkin näköjään voi ostaa myös näitä bonaareita. Pikky Bankers. Eipä ole tullut ihan mahdottomasti tätä peliä kyllä pelattua. Ai. Mhm. Siinäpä oli wildeja ja vaikka ja mitä. Tässä pystyy tämmönenkin tulemaan. Niin se joo. No nyt rullaa. Pystyykö sen lisää tulemaan noita wildeja? Ei tai. No, 8 jyrää. 8. Täällä on kuulkaas jännät paikat. Katsokaa. 2 euron panos. Vihreitä on. Riittääkö 2 euron vihreät? Tuleeko? Hei. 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 14. Voi. Tuplana, kiitos, ois tullut. Tuplana, kiitos. Toi lukema ois paljon mukavempi. Ei valiteta. Kyllä. Voi perhonen. Kyllä on muutama tuommoinen. Huhhui. Kylläpä oli lähellä. Tupla vihreät. Ei paljon tuo lähempänä voi olla. Yhtä vaille.
Noni. Ja sinne. Juu, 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 juu. Siinä olisi ollut mahdollisuus kyllä rakentaa sen olemassa olevan Wildin ympärillekin. Sellainen kunnon keko. 7000 kertaa panos on tässä. Maksimi. Eli 14000 euroa tällä 2 euron panoksella. Noni. Ei, tähän ei olisi maistunut niin kuin millään muotoa. Tänne, Wildit. Ei olisi maistunut, ei. Paina, paina, paina. Nyt olisi panos kohdillaan kerrankin. Ei. Harmi. Ole hyvä. 3. Tää ei vaan riitä. Ei riitä. Unfortunately. Hyi hitto, jos nyt painaa 3 petsillä. Come on, come on. Ei. Et rollaa. Yli trollannu, jes! 3 petsillä. Mut ei sillä ole mitään, ei sillä ole kertoimiakaan. Hyi helvetti, kerrankin kunnon petsillä, niin ei yhtään kertoimia. Jee! Oi vittu! Kerrankin kunnon panoksella. Niin eihän se voi. Eihän se voi. En mä olisi halunnutkaan niinku 7000x. Kyllä mä ennemmin otan tämän 30, mitä tää on? 33-34x. Kerrankin, mutta no, ei valita. Temple Tumple Mega Ways. Kokeillaanpa tämmöstä. Tämmöstä tota peliä. 2 eurolla sieltä 25 ja ei kun menoks. Kyllähän se 3 euron panoksella tommonen Wild Framesinkin bonari maistuu. Mutta tosta nyt näki kyllä oikeesti, kun ei ollut kertoimia ollenkaan, että eihän se maksa. Hyi! Nyt kun olisi Wildeja ollut täällä. Näittekö? Täällä oli Wilde ja sit oli sitä ukkoa täynnä tämä melkein. Mut täältä puuttu Wildit tai ukot. Hyh. Mikäs se oli se peli 90 sentin panoksella, mistä mä sen bonarin sain? Olin vielä vessassa käymässä. Oho! Mitäs täällä nyt rupes tapahtumaan? Hetkinen! Elikkä tuli free spinnit. Okei. Okei, 2 euron betsi. Älä nyt trollaa tätä. Älä. 6 ilmaiskierrosta. Valitse ilmaiskierroksesi. Näistäkö se pitää joku ottaa? Tämä näyttää aika ylväälle. Keskitaso volatiliteetti. Okei. Katsotaan. Et kehtais. Et kehtais, hei. Koita nyt jotakin tehdä. Aina kun on panos kohilla vähänkään, niin sitten on tämmösi. Niinpä niin. No, oli siellä pohjavoitto varmaan jo. Mut tuo siis itse bonari taisi olla. Oliko se 0 bonus ihan?
pohjavoitto pelasti. Joo, sitten mikä se olisi No, kylläpä rullaa. No. Eikä siltä taas ole bonusta tulossa. Kattoko, mitä hittoa. Taas tuli. Temple tumple is fire. Näköjään kirjaimellisesti. No olisiko nyt vähän paremmat? Todella korkea vola. No tämä sitten ei varmaan maksa yhtä mitään. Ei kerta kaikkiaan mitään maksa, kattokaa. No niin, täällä on meille jo koko pohjavoitto aika hyvä. 30x yli. Tää on siis ihan surukkeen. Kattokaa. Ei mitään. Ei kerta kaikkiaan mitään maksa. Ei mitään. Oho! 3 lisää kierrosta. Jaa, kerro jo X5. Joo, anna mennä vaan. Kertoimia lisää, kierroksia lisää. Jospa tämä nyt jotakin maksas. Juu, kyllä. Otetaan. Anna vaan tulla. 177 euroa on tullut, mutta älä hyydy nyt tähän näin. Älä hyydy. Anna nyt niitä wildeja. Wildeja. Viimeinen. Ei. No jotakin. Perkele. Jaa, tässä täytyykin ruveta näköjään pelailemaan sitten 2 ja 3 euron betsillä. Eli 60. Paremminhan nämä nyt bonuksia antelee näillä betsillä. Legendaarinen Fire Choker. Tässä on 800x maksimivoitto tässä pelissä. Tämä on todellakin melko legendaarinen peli. Kyllä Garga on vielä legendaarisempi. Ui, ja sinne rypäleitä 3. Ty! Ei! Niin kuin ruudun saa täytteen jotakin, niin tähän tulee semmonen kerroin hässäkkäsysteemi. Näitä jokereita ruutu täyttää. Se pysyy kumminkin.
Seiskojakin otetaan ruutu täytteen. No niin, nyt päästi. Ei seiskyä tullut ruutu täytteen, mutta noita pallukoita. Kolmeaks. Oi, oi, oi. 10x olisi ollut paljon parempi. No, 24 euroa. Kohtahan sitä ollaankin keilassa. Tämä taitaa olla se huonoin. Tämä X. Ihan se huonoin symboli. Kohtahan sitä todellakin ollaan iloisessa kiloisessa. Antapa rullia rullata. Silloin se on taottava, kun rauta on kuumaa. Rasputin Megaways. Okei. Jaha. Eikö tässä saakka isompaa? Joo. No ei sitten. Pelataan 2 eurolla. Pelataanpa sitten 2 jöröisellä. Rasputin Megaways. Kylläpä on. Melekonen peli. No niin, ja sitten ei kun hommelit jatkuvat. Aha! Minä jätsin jotain vähän suurempaakin tapahtui, kun 2 tuommoista liuhulettia alkoi siellä heilumaan. No joo, enpä sanokaan, mikä tulee mieleen tästä näin. Liittyy hyvin vahvasti näihin, juurikin näihin pimpelipompeleihin. Mutta mikäpä on sitten meidän seuraava gamemme? Kyllä mä veikkaan, että me lähdemme jahtaamaan. Mikäs tämä nyt on oikein? Hetkinen, vai lähdemmekö sittenkään? Mitä? Oliko tässä niinku varmaan nämä nyt ne maksimi megawaysit? Siis kelaatkaa! Jos tämä silleen tekee, että niinku jotakin premiumia esimerkiksi on, tiedättekö, että tämä ruutu niinku täynnä on tavallaan. Siis sehän maksaa ihan 1 000 000. Hyi! Hyh! Niin, sitä olin saamassa, että Garkasta. Sieltä jäi nyt kyllä kummittelemaan, eiköhän me lähdetä takaisin. Tai ei takaisin, mutta kumminkin Garkan kimppuun. Ai niin, tässä ei saanut isommalla. Joo, siinä voi tietenkin semmonenkin olla juttuna, että jos tää oikeesti pystyy niinku x-määräisestikin tyyliin maksamaan siis ihan sairaita juttuja, niin sen takia ei sitten varmaan isompaa panosta saakkaan. Joo, nyt lähdetään Gargaan. Ja otetaan pinkit tuplana. Näin se männöö. Pikaa kiekat päälle. Ei tule tästä videosta sitten ihan mahdottoman pitkää kuitenkaan. Hyvä. Ja sieltä on luhaari.
Hyvä. Ja ole hyvä. Oo. Kolmen kimpat. Ai, tuhoaminen tulos, tää on huono. Joo, tämän tiesin. No vielä tulee siihen vaillit, mut muutos on tulos. Ei minnekään. Hyvä oli startti. Startti oli hyvä. Kolmen pötkylä torni siihen, mutta se ei auta kyllä oikeastaan. Hetki. Ai ei auta. Nyt kyllä, tätä mä tarkoitin. Hei, oranssit, ei ku. Siis ihan ihmeellisillä tavoilla tämä kehittelee nyt tänä päivänä, aamupäivänä näitä karkoja. Siis ei voi ennakoida. Ei voi ennakoida tavallaan. No, sieltä karka tuli kumminkin. Ei keretty kuin 7 kierrosta pyöräyttää. Kyllä on meininkiä nyt. Tästä multa puuttuu vielä se tämän pelin maksimivoitto X-määrän, eli 4000 kertaa panos. Ei ole sitä vielä tullut. Jospa se nytten asia korjaantuisi. Se olisi niin kuin 8000 euroa. 2 euron betsillä. Kyllä maistuu. Jaha. Alkaako täällä tapahtumaan rullailua kenties? Rullaati rullaa. Pinkkejäkin on siellä reunassa. Hyi! What? Pikkusen oli sinistä. 2 eurolla, bonari. Tee jotakin järkevää. Eihän siellä ole mitään. Ei siellä ole yhtään mitään. No, kyllä. Ihan ok. Ohohohohoi! Sillä lailla. Ihan ok. Ihan ok. Hei. Kippis ja kulaus. Joo. Tää on ihan käsittämätön kuukausi. Ei mitään järkeä. Aloo! Mikäs tämä tämmöinen on? Champions of Midrune. Aha. Selvä. Tein tämmösen hämyhomman. Eka näin ja sitten vasta näin. Huhhuh, kylläpä. Ja sieltäkö? Ei. Kyllä nyt kulukkoo pelit. No nyt tulee sinne alas. Alas tulee. Käydäänpäs vielä tähän loppuun karkaa kutittelemassa. Hei, mikä sieltä tuli? Ei tainnut olla mikään ihan mahdoton
mahdoton kysymysmerkki yllätys siellä. Joo, 30 karkaan ja sit pistetään pillit pussiin. Tänne näin vielä. Tuosta. Ja Tapi Kaspin niellä päälle. Ja näin ja ei kun menoksi. Tuota. Sanoisinko näin, että ei voi valittaa. Ei todellakaan. Ihan älytöntä ilotulitusta on ollut tämä kuukausi. Siis niinku ei mitään tolkkua. Toivotaan todellakin, että tämä ilotulitus myöskin näkyy muillakin, ketkä pelailette. Ja ensi kuussa jatkuu myöskin tämä Fireworks. Niin tällä lailla. Mut jotenkin semmonen fiilis vähän nyt jäi, että pelit on oikeesti niin kun nyt makselu piällä. Joo, sieltä taas. Iloinen kilonen heilahti. Ja ehkäpä just joku kahdella eurolla, mitä tuossa pelailin sitten vähän enemmänkin, niin sillä näkyy makselevan 2 euron betsillä. Muistatteko, kun alussa silloin sanoin, että kattokaa saldoa, taisi olla muutamaankin eri otteeseen, niin missä se nyt on? Se on tuolla loppupäällä. Juu. Pinkit sieltä tuplana heti. Mutta todellakin, ei tässä tämä ihmeellisempää. Hienosti on mennyt pelit. Ja näin päin poikkeen. Minä toivotan kaikille todella mukavaa päivän jatkoa. Todella mukavaa päivän jatkoa ja erittäin suuria voittoja, ketkä pelailette näitä pimpelipompeleita, mahtavia bonareita, upeita kotiutuksia, kaikkea mukavaa. Niin. Tällä lailla. Ja siihen vielä. No, kitkutti vielä sinne yhden spinnin. Taisi kitkuttaa vielä toisenkin. No niin, kyllä, hei! Bujaa. Hieno. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Morjentes.